Mun nimi on Marja-Leena Vihuri. Mä oon 53-vuotias, 4 tytön äiti, entinen uraohjus, nykyinen murrosikäinen, joka etsii paikkaa elämässään ja tekemisissään. Mä olin 15-vuotias, kun mä sain ensimmäisen migreenin kohtauksen ja koulussa. Ja siihen aikaan puhuttiin keskikoulusta. Ja kun mä sain sen koulussa, niin sitten mä heräsin sairaalassa ja siellä sitten todettiin, että mulla on, siihen aikaan puhuttiin aurallisesta migreenistä ja sen jälkeen migreeni oli säännöllinen vieras ja se oli säännöllinen vieras viikoittain. Ja jos mä ajattelen niin kuin omaa historiaa, lapset, perhe, työ, harrastukset, kova tekeminen, niin migreeni yleensä ilmentyi aina perjantai-iltaisin. No, sitten me haettiin siihen apua ja mietittiin eri vaihtoehtoja, kokeiltiin hormonihoitoa, pahensi, kokeiltiin erilaisia muita vaihtoehtoja ja sanottiin, että lapset helpottaa, synnyttäminen helpottaa, ei mitään. Mulla vaan paheni. Odotusaikana oli pahat migreenit, synnytyksen jälkeen oli pahat migreenit. Kohtuu usein joudun käymään aina hakemassa hoitoa niin keskussairaalasta tai muualta. Ja sitten siinä 40 kieppeillä niin hyvä gynekologini totesi, että emme kokeile hormonikierukkaa enää, emme kokeile muitakaan kierukoita tai muitakaan vaihtoehtoja, ehdotti mulle kohdunpoistoa. Mä painotan vaan pelkästään kohdunpoistoa, ei niin kuin munasarjojen poistoa. Ja kun se tehtiin, niin mun migreeni helpotti. Ja silloinhan mä huokasin helpotuksesta, että tästähän tämä elämä lähtee, ei ole enää pääkipeä, ei ole enää migreeneitä eikä ole vatsakipuja. Ja sitten mä olin eräällä asiakkaalla johtoryhmän kokouksessa valmentamassa ja viemässä asioita eteenpäin. Ja kesken kokousta niin musta tuntui, että mä halvaannut. Eli mun silmä roikku, toiset puolet kasvoista roikku, se puutu. Mä en saanut sanaa oikein suusta ja sieltä sitten työterveyslääkäriin ja työterveyslääkäristä Meilahteen ja viikon keikka, selkäydinpunktiot, kaikki mahdolliset tehtiin ja todettiin vaan, että mahdollisesti ollut aivoverenvuotohäiriö hyvin lievä ja migreenistä johtuen ja sitten taas lähdettiin porskuttelemaan eteenpäin. No siitä ei sitten mennyt kauaa, kun mä olin autolla ajamassa varmaan jonnekin Etelä-Suomen kohteeseen asiakastapaamiseen tai muuhun, kun mulle tuli autossa aivan käsittämätön kipu. Ja mä mietin, että mikä ihme mulla on. Ja se kohdistui tuonne oikealle puolelle. Ja mä ajattelin, että henki lähtee. Että ihan kuin olisi joku niin kuin jääpuikolla vetässyt tästä niin kuin silmäkulmasta tänne takaraivoon. Ja mä sain moottoritiellä auton just pysäytettyä ja ajoin sen tien sivuun. Olin ja odotin. En muista kuinka kauaa. Ja 1-2 se hävisi ja silloin mä päätin, että mä ajan takaisin kotiin. Että jos mä pääsen sinne asti. Ja pääsin kotiin ja tilasin neurologilta ajan. Se oli tuohon meidän työterveyteen Helsingin keskustaan. Työterveyteen mä en päässyt koskaan, koska sitten siitä oliko se seuraavana päivänä, niin se kipu tuli niin kovaksi, että mä menin ensinnä lähimpään lääkäriasemaan, joka lähetti mut suoraan Meilahteen. Ja mun pelastus oli se, että siellä Meilahden päivystyksessä oli Färkkilä. Ja kun hän näki mut, niin hän totesi heti, että jaha, Horton potilas. Ja mä olin sitten niin tietenkin, että mitä tää on, että mikä Horton ja missä mennään. Ja muistan sen sanan, kun hän sanoi, että nyt laitetaan Färkkilän tippoja. Ja kun me saatiin se lääkitys mun sisään, ja se mikä muistikuva vielä oli, että hän sanoi, että se on pitkä, että oliko se 7 tai 8 tuntia, kun piti siellä päivystyksessä olla, niin tunnin päästä siitä, kun se laitettiin, niin se tuska, kipu ja kaikki poistui ihan välittömästi. Ja se oli mun kohtaaminen Hortonin kanssa ja silloin mä sain tietää, että mulla on Hortoni. Ja mulle se oli vaan nimi. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa ja en oikein uskaltanut kysyäkään ja odotin vaan, että pääsen kotiin. No, jos me ajatellaan sitä, että kun mä sen
tiedon sain siitä Hortonista, niin mähän tietenkin ensin ajattelin, että se on ihan sama kuin migreeni. Että mä jatkan mun suoritekeskeistä elämääni, rakastan tekemistä, lapsia, perhettä, työtä, asiakkaita ja mä oon tekijä. Mä en ottanut oikeastaan selvää aluksi Hortonista ollenkaan. Mä tiesin, että se on kolmoishermoon liittyvä kipu ja keskimääräisesti siinä vaiheessa todettiin, että on 5000 ihmistä Suomessa, jotka sairastaa, enimmäkseen miehiä, tupakoitsijoita. Ja mä ajattelin, että ei se mulle enää tule. No. Sitten se tuli ja sitten mua vietiin. Ja mä en pystynyt itse tekemään sille asialle yhtään mitään, koska mulla ei ollut riittävästi tietoa. Ja kun kova kipu tulee eikä ole tietoa, niin sä et pysty hallitsemaan sitä. Ensimmäinen jakso tuli sitten silleen, että olisinko mä ollut 44-45. Täytyy sanoa, että kipupotilaana ei enää vuosiakaan muista ja tällaisia asioita ei välttämättä halukkaan niin ikävuosina muistaa. Niin se alkoi lokakuussa ja se kesti siitä seuraavan vuoden helmikuun. Ja sen loka- ja helmikuun välillä, asuimme silloin Espoossa, niin Jorvi oli enemmän mun koti kuin mun koti. Mä tulin kotiin, kivut ylty, mä en pystynyt tekemään mitään. Siinä oli migreeni mukana, mä oksensin, migreeni vei voimat, Hortoni tuli 30 minuutin välein ja kesti 15 minuuttia. Mä konttasin kotona, mä oksensin kotona, mä en saanut nukuttua ollenkaan ja ainut paikka, missä mua pystyttiin silloin auttamaan, niin oli Jorvi. Mua vietiin ambulanssilla varmaan 4-5 kertaa, mies kuljetti 10 kertoja. Siellä annettiin vähän sitä Färkkälän tippaa, kokeiltiin eri lääkityksiä, kokeiltiin eri kombinaatioita. Ja mulla oli semmoinen tunne, että mut lähetettiin aina kotiin niin todella kipeänä ja niin huonovointisena. Ja mä koin, että mä en saa apua siellä riittävästi. No sit se rauhoittui se tilanne sen verran, että mulla ei ollut enää kuin vaan migreeni ja ehkä 2-3 kertaa viikossa kovempia kipuja. Eli kun kipupotilaat puhuu asteikolla 1-10, niin 10 asteikkoja oli muutamia. Ja sitten mä menin töihin takaisin. Ja se oli itse asiassa pakenemista se töihin meneminen siitä, mä käytän rumaa sanaa siitä helvetistä, siitä kipuhelvetistä. Mä halusin niin kuin mun vanhan elämän vielä takaisin. Ja omassa pienessä päässä kuvittelin, että kun mä menen sinne töihin, niin mä voitan sen Hortonin ja jätän sen taakseni. Ei siinä sitten niin käynyt. Ja sitten otettiin kipulääkkeitä ja juostiin neurologilta neurologille ja sitten mä väsyin. Sitten mä rupesin selvittämään, että mistä on kysymys. Mä kävin kaikki mahdolliset sivustot läpi. Jenkkisivustot, otin ystäviini Yhdysvaltoihin yhteyttä, hakekaa mulle tietoa, miten tätä hoidetaan, minkälaisia potilaita on, onko jotain yhteisiä tekijöitä. Samaa mä tein eurooppalaisissa yrityksissä ja hain informaatiota, hain Suomesta sitä tietoa ja aloin opettelemaan Hortonin. Ja kun mä aloin opettelemaan Hortonin, mä tiesin, että mä olen tehnyt kaikki asiat vielä. Ja siinä vaiheessa pahin vihollinen itselle oli minä, koska mä olin tosi vihainen, että miksi ja minkä takia mä en ottanut asioista selvää. Miksi mä en ottanut selvää, miten ja millä tavalla Hortoni vaikuttaa, miten mä voin itse vaikuttaa siihen ja mitä muutoksia mun pitää tehdä. No sitten tuli kauhean semmoinen down-alamäki, että no niin, että peli on menetetty, mä oon tehnyt virheen ja miksi mä enää tässä nyt yhtään mitään tee. Tämähän on vaan tällaista nyt, että mä selviin tunnista toiseen ja mietin, että kestääkö pää, kestääkö psyyke sitä ääretöntä kipua. Ja sitten jostain mä löysin voimia. Ja mun täytyy sanoa, että mä en löytänyt voimia itsestäni, enkä perheestäni, enkä kenestäkään, koska mä koin siinä vaiheessa olevani aika rasite itselle ja kaikille muillekin.
Ja ennen kaikkea just se, että kun suoritekeskeinen ihminen, niin en mä ajatellut, että mä riitän itselleni. Ja kun mä en hallinnut sitä. Mä haluan aina hallita. Mä haluan tänä päivänäkin hallita asioita. No, sit mä vaan päätin, että nyt mä lopetan sen kipukierteen. Ja se ei ollut helppo päätös, koska oli jo mennyt sinne. Että no niin, että anna, mennään vaan. Kyllä se kipu vie, että kyllä toi kipu kohta korjaa. Ja on aika monen varmaan Hortoni-potilaan ajatuskin. Mä etsin akupunktiolääkärin ja akupunktiolääkärin sillä tasolla, että hänellä oli sekä länsimainen lääketieteen koulutus, mutta myöskin Kiinassa hankittu siellä oleva lääketieteen koulutus, joka keskittyy akupunktioon. Hänen avullaan me saatiin ne kivut jopa 10 kohtauksissa alas. Hän kävi mun kotona. Hän tuli aina, kun mä soitin. Meillä oli säännölliset ajat. Ja me saatiin ne kivut laskemaan ja kipukerrat vähenemään. Sen jälkeen mä menin etsimään hierontaa. Ja nyt mä käytän nauraen sanaa hierontaa. Ei urheiluhierontaa eikä hierontaa, vaan henkilö, joka ymmärtää osteopatian, akupunktion ja varsinaisen hieronnan. Joka ymmärtää, miten kipupotilasta hoidetaan. Ja miten hoidetaan pois sellaisia asioita, jotka tulee kipujen lisänä. Jännityspäänsärky, jännitysniska, uupumus, väsymys. Näiden 2 avulla mä pääsin sitten sellaiseen pisteeseen, että nyt mä jaksoin ruveta selvittämään ruokavalioa. Sen jälkeen mä jaksoin selvittää vitamiinintarpeita. Ja sen jälkeen mä jaksoin luoda verkoston Suomessa lähimmistä ystävistä, sukulaisista, kontakteista, joilta mä sain sitten tietoa, että vältä tätä, tee sitä, älä tee tätä, opi elämään näin, huomioi mitkä asiat tuo sulle siihen Hortoniin liittyviä haasteita. No, kaikki meni hyvin 2 vuotta, kunnes vuonna 2014 kesäkuussa mä tulin työmatkalta Viinistä ja lensin ja lentokoneessa. Aivan hirveä kipuja. Ja sitten taas jokaisen hortonilaisen mielipiikki esille eli migraania tuohon reiteen lentokoneessa ja odottelin vaan, että tunti vielä ja alasmeno lähellä ja toivottavasti hengissä päästään alas. Ja kun mä olin sitä ennen luullut, että mun elämä on ihan kauheata ollut, niin mä en tiedä yhtään mistään mitään. Siitä alkoi semmonen Horton-sarja, joka kesti 7 kuukautta. Mulla tuli Hortoni randomina, tein mä mitä tahansa. Se ei enää määritellyt aikoja. Se tuli ihan siitä, että mä räpäytin silmiä. Mä menin toisesta huoneesta toiseen huoneeseen. Jos mä puhuin, jos mä söin kylmää, jos mä söin kuumaa. Jos mä unohdin mennä suihkuun niin, että mä en ottanut ilmastointia pois. Tai jos suihku olikin liian kovalla tai ihan mikä tahansa. Mä en tiedä enää mikään, mikä sitä niin ei olisi estänyt sitä, että se tulee. Ja mulla oli koko ajan. Mulla oli 7 kuukautta vähintään 10-15 kohtausta vuorokaudessa. Eri pituisia. Joskus ne kesti monta tuntia, joskus ne kesti vain 5 minuuttia. Onni onnettomuudessa, jos voi näin sanoa, se 7 kuukauden nukkumattomuus, kipuhelvetti ja vankila Hortonin kanssa päättyi tänä kesänä sydänkohtaukseen. Ja sydänkohtauksen lisäksi nopeeseen pallolaajennukseen. Eli mulle tehtiin heinäkuun lopussa, elokuun alussa pallolaajennus ja laitettiin lääkestuntia. Siitä sitten alkoi uusi elämä. Ja uudella elämällä tarkoitan sitä, että sydänongelma, sen lääkitys, sen mukanaan tuomat riskit, pelko, mutta ennen kaikkea se, että mut viettiin kivuhallinta pois. Mä en voi enää käyttää koskaan missään olosuhteissa triptaaneja, buranaa tai mitään muutakaan kipulääkettä. Ainoa kipulääke, mitä mä voin käyttää itse turvallisesti, on Panadol. Ja jokainen, joka tietää migreenipotilaana, Panadol ei auta migreeniin, eikä Panadol auta oikein mihinkään. Siinä on mun lääkitys, mitä mä voin tehdä. Mutta hyvänä uutisena mä voin sanoa sen, että kaikkien etsintöjen ja kaiken tekemisen jälkeen mä löysin migreeniyhdistyksen. Ja sitä kautta vertaisryhmät.
Mä sain sieltä lisätietoa. Mä hoidan tänä päivänä toki neurologin, sydänlääkärin ja muiden kanssa niin itseäni vitamiineilla. Sinne liittyvillä asioilla D-vitamiinia, E-vitamiinia, energiajuomia ja ennen kaikkea mielenhallinta ja kivunhallinta. Mä oon opetellut kivunhallinnan, mä oon opetellut hyväksymään tämän asian ja oikeastaan ei voi sanoa, että hyväksyä. Mun on täytynyt hyväksyä, kun mulla ei ole vaihtoehtoja. Mä voin kohtuu hyvin. Koko ajan särkee. Migreeni on koko ajan takana. Ortoni käy päivittäin. Mutta silti mä sanoisin, että mä voin henkisesti paljon paremmin sen takia, että mä oon löytänyt tämän uuden tavan hallita tätä asiaa. Mulla vieläkin on mahdollisuus hallita eikä luovuttaa. Ja näin, että näyttää kohtuu hyvältä. Pystyy elämään, pystyy hymyilemään ja tässä kun ollaan, niin mitä muuta mä voisin oikeastaan